No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Gossu 007 ja nyt jatketaan The Walking Dead Season 3. Tää on toinen jakso tässä sarjassa. Ja viimeksi me tultiin tänne, mikä tää on, Junkyard, joku romuuttamo paikka. Ja täältä pitäisi etsiä kaikkea tavaraa, mitä me voitais käyttää niinku selviytymiseen. Mitä nää on? Waste oil. Öljy. No ei me varmaan mitään semmoisella tehdä. Niin, pitäisi jotain bensaa tai sitten jotain ruokaa löytää ainakin mun mielestä. R2 mennään nopeammin. That's gross. Mennään vähän nopeampaa, eipä se kovin nopea. Tuossa pitäisi puhua Kateille. Ei puhuta vielä minnekään, mennään ite etti. Voiks tästä autosta saada bensa? Se olisi ihan kiva. Come to papa. Okei, joo, mä pumppaan bensaa. Saiks sieltä yhtään bensaa? No, on se... Me tarvitaan joo, mutta on sekin jotain. Mikä tää? No emme varmaan renkailla mitään tehdä. Tää yksi vaan mököttää. Ja saadaanko me tästäkin? Tästä voisi saada enemmän bensaa kuin isompi auto. Bingo. No niin, tästä sai niinku sitten enemmän. Pääseekö tosta minnekään? Ei, se on vaan näkymätön seinä. Ehkä mä käyn sanoa sille Kateille vaikka, että me löydettiin bensaa. Minne mun pitää ikinäkään mennä. En mä tiedä, mä oon ihan hukassa täällä paikassa. Ehkä mä löydän jotain kohta. Mitäs täällä on? Some sort of fuel tank. Okei, se podcast käännet vaan pois. Eikä kun mitä katsoa jotain juttuja, niin yleensä ne ei oo mitään. Tässä on tikkaat. Käydään tsekkaa, ei siellä varmaan mitään pahaa oo. Paitsi zombeja. Kiivetään! Some. Se just pysäytti meitä. Gabe? Hey, Gabe. Let's go take a look over there. Joo, tuu mukaan. Niin, mä voin syöttää zombeille. No ei ku, en näe mitään semmoista. Noni. Joo. Hey look, there's one they never took to pieces. Oh nice. Ottakas mä. Noni. Tässä on niinku toi ambulanssi. Siellä voisi olla niinku jotain pandakeita tai jotain semmosia. No otetaan bensaa, mutta eiks me voida vaan rikkoa toi ikkuna vai pitääks se kummaa sen hälytyks? Shit. It's locked. Alright. Käydetään tätä. Älä please rikko tätä sorkkarauta. What, mitä mun pitää tehdä? Pitää pohjassa ja alas. Okei. Okay. Näytti monimutkaiselta, mutta ei ollut. Mistä ne on löytänyt tommosen pumpunkin? Varmaan ihan kätevä juttu. Damn. Nyt saadaan kyllä bensaa. Joo, no, okei. Eiks tää autoon pääse mitenkään? Oh. Jep, mä arvasin, että täällä on zombeja. Terve! Okei, toi on joku vanki. Ex-vanki. Kuoliko se ykkösestä oikeesti? Vitsi mä oon hyviä tässä pelissä. Looks like it came from in there. No. Gabe, stay close. Mitä täällä mukavas löytyy? Onks näette konttien sisällä joku 50 zombia, sitten vaan lähtee meidän perään. Okei, tää on joku... Tää on varmaan joku romuttama semmonen päärakennus, minne... Ilmoittaudetaan tai jotain. Tai näin mä tiedän. Varmaan menee portaat rikki. Kattoo sen ikkunan. Löytyykö sieltä mitään? Onno. Might be able to get in through the hatch. Juhuu. Ei mitään, katotaan. Ja sanoit se on lukos. Voi pärkä. Looks
pretty run down. No okei, okay, jos se on semmonen kulunut, niin ehkä se saa sorkkaraudalla rikki. Mä vaan pelkään, että toi menee rikki. Toi sorkkarauta siis ei ovi. No, oisko tota... Niinku, jos tossa on toi luukku, niin oisko niinku se, minne se luukku vie niitä jossain muualla. Tai sit tätä alhaalta pääsee. Joo. Toi yks on chillaa, sen se ei sano mitään sanaa. Okei, tässä on se luukun kohta. Ihan kiva pakoluukku. Tai en tiedä, onko se luukun kohta edes. On se. On se vaan joku vaneeri. Gabe, come check this out. No niin, tsekataan tää paikka. Täällä voisi olla jotain hyvää, Gabe. Not the cleanest place. Joo, joo, älä. No muertos. Saadaanko niitä zombie muertos? No okei. Okay. Just be careful. Joo joo. Ja, niin sanot Gable. Ei meille itelle. Olisiko tässä mitään... Vettä. Tossa ainakin vettä näkyy. Eikö se oo semmoista mitä me voidaan ottaa? No joo vanhoja. Are you kidding me? Lucky for you. They put enough preservatives in this stuff. Ah, no vaan niinku. There's enough food in here to keep us going for a long time. Very nice. Oh, huissaa mä säikin. Se astele vaan tänne. Pitäisikö mä ottaa semmoista high five? Check it out. This is actual honest to God pudding. Seriously? Yeah. Vanukasta. Se minimani vanukas, mistä juttu puhuu. Someone else's blankets. We need to just take our gas and get on the road. Tää peli on... This place is kind of a dump. I mean, literally. No se on kaatopaikka. And you forgot to mention super freaking weird. It's a lot of food to leave in a place like this. Niin, kenähän noi on, et onks se vaan kuollut? Eat a real meal. It would be nice not to sleep in the van for a change. Niin, no... Eiks nyt toi jo myöhään tälleen pimeetä, niin... Aa, niin joo. Joo. Ei, mä en luota siihen. Mä sanon, että me lähetään. Eiks mun... Ei, me lähetään, tää on vaikea päätös. Niin. No sori, mutta kun se yks sanoi niistä zombi niinku sit laumasta, niin en mä nyt jää silleen venä, vaikka sanoin, että joo se aito on hyvin, se on silleen niinku, niin mä mietin, otetaan vähän ruokaa ja mennään. Niin, niinku se aito on ihan hyvin, mutta sitten aita ei yleensä oo kovin hyvin, sitten menee rikki ja sitten kaikki kuolee ja tälleen näin. No, miksi? Thanks for that. Okei. Backing me up and all. Yeah, anyway, cool. It was the cool. Feel to be the bad guy this time. It must be a new sensation for you. Yo, clearly, well, clearly I have. Yeah, I've been mene. Aika easy. Hey, can you come help us with this? Yeah, I need to tarvi mun apu. Kiitti. Hey, wait, but you. Get that. Ah, proteiinipatukka. Tai mikä ikinä toi onkaan. Ai niin se on se suklaapatokka, kun meidän piti etsiä. Niin mä annan sen sille vielä. Noniin. Onks se vaan pummanut itestään toi bensi juttu? Oo se on se kaasu täällä. Oh fuck, teitä on paljon, teillä on hyvät aseet. Me tarvitaan vaan vähän bensaa. Niin, älä please ammu meitä. I fucking knew it. There's more than just you out here. Joo joo. You ain't the loner type. I can tell. Okei. Okay. Älä nyt please ammu. I know you got people. They're out scouting around. Joo, ne, mä vaan haluan olla niinku vihollinen. Rehellinen näille tyypeille. Mä haluan olla vaan rehellinen näille tyypeille. Uh-oh. Then again, maybe they're already here, waiting to make an ambush. Yeah, then again. Man out, look for the others. Lonnie, you're in there. Terve. Tää niinku muuttui jännäks. Uh-oh.
Toivottavasti ne yhdettee niinku vaan, se on vanukasta siellä ja... I got you, bro. You don't want him getting shot, you best come out there careful with your hands up. Miks tyyppien pitää olla ilkeitä niinku zombi, tässä niinku zombi maailmanlopussa? Miks se kaikki vaan voi olla... Niinku okei, mä tiedän, että kaikkia tarvikkeita ei riitä kaikille, mutta kuitenkin vähän pitäisi olla sopua. Ei, kun mä avataan sit... Fast as fuck, boy. Juhu. Oh, ne meni sitä alaluukosta. Nice. No niin. Ja mitä te haluatte, että mä teen? Juu, vähän liikutetaan tätä, ette te huomaa. Joo, vanukkalla saa niin hyvän louna, että... Ei me otettu paljon. Really, someone must have been here before us. Yep. Look, I tell varmaan pesukarhu. You're starving. Who the fuck is it? At the end of your rope, thought you hit pay dirt. Honest mistake. Uh-oh. But I got this sneaky fucking feeling. Oh. Uh-oh. That you're full of shit. Turpaki. Voiko joku vetää se alta ja sitten vaan kaataa, siis me vaan räiskitään. No mitä viimeksi kävi? Mä syytän niitä viime tyyppejä, kun niistä näin vainoharhasi. Me voidaan hoitaa tää. So let's talk. Okay, you and me, we can get this sorted out. No, it's his call. Se pitää totella tätä yhtä. Mun koira, kissa, papukaija. You don't want me finding out for myself. Koske siihen kuole. Joo, se on zombipapukaija. Mitä helvettiä? Tää oli ehkä vammaisilyönti ikinä. Vammaisilyönti ikinä oli kyllä, mutta nyt sä otat kyllä turpaa. Sä et sano mitään. No niin, tää oli paljon parempi lyönti, eikö se? Oh, terve. Oo, sillä on haulikko. No ei se nyt niin paljon varmaan sattunut. Oh-oh. Nooo. Ai saa. Se osasi lyö, se friend ei osannut lyö. Mä osattiin kyllä myös lyö. Jesus Christ. Trofi. Missä me nyt ollaan? Mä ollaan jossain rekassa panttivankina. Nippusiteen. Terve. Hey, my family, where are they? Me ollaan niinku... Ei missään ne tyypit, kun me ollaan saklin tiellä. Kusipää. Fucking asshole. Vittu kusipää. I wouldn't start talking if I were you. You're lucky we do things a certain way. I'm already tempted to put a bullet in your brain for what you did to Lonnie back there. Mitä mä tein Lonnilla? Start talking, I'm gonna get angry. No, ei olla mun vika silleen. Yeah, right. Keep talking, we might find ourselves in a similar accident. You get what I'm saying? No, tää oli aika kusipää. We were just... Not another word, or God help me, I'll put you to sleep myself. Oh. We still got a haul ahead of us, and I'm not about to listen to you. What the hell? Oh, puu! Stop! Oh, shit! Aika biistinäköinen rekka, mutta niinku... En mä tiedä. No niin, se meni. Eitä, tutimaan meni se. Meikä nappaa tän aseen. Sä et huomaa mitään. Mä en halua ampua ketään, mutta jos on pakko, mä tein sen. Oh, oh. Ai niin, mulla on nippu sitten, vähän vaikea tähän. No niin, et liiku. Se ei uhannut meitä ollenkaan, niin mä en ammu. Noniin, nyt vaan toivon, että sä et mene palveluksi, jos se jotenkin tuu sun friendikaan ammuskelemaan. Et se tammu. Oh. Oh, se on se haulikko jääpä. Fuck. Yeah. Noniin. That's good. Just keep looking forward. Oh, mä tunnistan ton äänen. Joo. Mä... I surrender.
Well, that's obvious. Seeing how you didn't shoot that guy. Ohoho! Nyt kauan näin nyt aikaisempia. Clementine, vitsi se on kasvanut, okay. Jesus Christ. Now don't do anything stupid. Joo, en. Because I'm not as nice as you. I won't hesitate. Joo, kauan toi zombi maailmanloppu on kestänyt. You're a kid. Niinku, no okei, okay, se on aika, se on niinku, en mä tiedä, se on kestänyt aika, joku 10 vuotta ainakin. I was trying to stop the truck. Niin. Clementinella menee aika hyvin yksi. Miksi sä haluat pysäyttää tätä rekaan kyllä? To drive. Nah. Otaks Clementine ajaa ees? Put your hands up and close your eyes. Look, I'm the victim here. We're all victims. Oh, so it's okay for you to rob me. This is payment for saving you. I know. Hey, so hey, that's my niece. Niin. She loves chocolate more than anything. Niin. I promised it to her. Please, älä vie sitä. Sä voit hyvää vaikka sorkkarauda. Siis me tapellaan zombeja tuolla suklaapatukalla. Keep your eyes closed and count to 100 before you go. Wait, just... My family. I need to get back to them. We were attacked and I don't... I just need to know where I am. Okay. We're driving down the 522 and that's when we found the junkyard. They're still there. I need to get back to them. I know where that is. You said you were driving? In our van, yeah. Niin. I'll take you to the junkyard, if you let me have your van. Ooh. I get you there in one piece, then I drive away. Ei, me tarvitaan kyllä sitä. Is our home. It's all we've got. That sounds like a no. How about you just give me directions like a normal person? How about I shoot you and take the van anyway? Ooh. This is a better deal for you. Clementine on ilkeä, kun mä pelaan sille. This really necessary? I don't know you. I don't trust you, and I'm not taking any chances. Okay. So it's safer for both of us if you're tied up. Okay. Hey, that's fine with me. I don't trust you either. Glad we understand each other. My name's Javier, by the way. People call me Javi. Clementine. Ah, niin se sanoi se oikea nimen sentä. Cool name. Clementine. Cool name. If you say so. Nonni. Mitä nyt tässä käy, kun... Ei se ehkä voi viessä meidän autoa, kun mitähän me sitten tehdään, kun meitä on niinku 4 sitä 1. Trophy tuli in her charge, mikä varmaan tarkoittaa niinku... Wait. No Clementine, oh shit. Zombi! Sä näytät söpöltä. Ja Google. Oh! Ah, se käyttää sitä taktiikkaa, sitä potkupolvia ja sitten Google. Look, you don't want to talk? Fine. But how about you give me that gun back so I can at least defend myself? For all I know, you'd turn around and use it on me. Me voidaan ottaa toisemme. We can protect each other. I give you a weapon, I can't take my eyes off you. At least this way I know what I'm up against. No, okei. Okay. Älästä aina meillä asetta. Muertos. The herd caught up with us. Oh-oh. Noniin. Nyt niitä zombeja sitten on aika paljon. Kissun, kissun. What do you call them? Walkers. Or what do you call the ones that run? They're all fucking walkers, okay? Look, I'm näin. Just... Juokseeks ne yleensä edes? Ennen kovelluja. Not for a while anyway. Usually, it's just me on my own. Kuulostaa aika yksinäiseltä. Well, I didn't ask you. And anyway, I prefer it like that. Mm-hmm. Kuinkahan pitkä matka sinne on? So, who's at this junkyard? My brother's kids. And his wife. It's impressive, surviving this long. Not sure how you did it. Just keeping everyone together like that. No, auttaa toisia. Well, I didn't do it alone.
My, Kate helped. She did most of the work, actually. Sounds nice. Having a partner. It is. How about you? You must have been pretty young when this shit started. I was. But some people looked out for me, too. What happened to them? Ne kuoli. Same thing that happens to everyone. Kuoli. Shit. Ah. We can't stay here. There's a town up ahead. We can stay there until the herd passes. No, voisi sitä mennä. Mut niinku... No, mennä vaan. Mene eiltä. Whatever you say. Thank you. Se on tosiaan toinen, että kun ei pelaa Clementinella tai tällainen. Mutta en kuullut, se on tässä pelissä myös. Mä en tiedä sille, että se on tässä pelissä. Nooni. Mitä sitten? There! Oh, oh, tässä on paljon zombeja. En mä tiedä, onko tää hyvä idea. Tossa on kivaa tommoset barrikaadit tuolla. No niin, nyt pitää vaan juosta ja väistellä. Oh fuck. Oh, se meni kiinni. Oh oh. Oh, kitti. Kitti. I can't open the gate till you clear them out. Can't risk it. Okei. Meidän pitää näköjään ampua nää. Ja boom. Ja boom. Yrittääks toi haulikko edes tonne Clementine? Näköjään ei. Oh-oh. Noniin, asejumit. Ei, älä anna sen purrasta nytte. Se ei saa kuolla. Nyt. Saakeli. Oh god, sä oot söpö. Sulla on kiva parta. What the? Onks teillä hevosia? Seen one of these days those doors are gonna close and your ass will be on the other side. Yeah, and when that day comes, Trip, I promise I'll eat you first. Hyvä, että ne voi vitsailla. Clementine, right? You staying a while this time? No. Once the walkers pass, I'm taking this guy to a junkyard off the highway. My family might be trapped there, hiding from some very bad dudes. Well, shit. I'm truly sorry to hear that. This herd rolled in pretty quick. We're hoping it's gone just as fast. Miten mä, onks ne vaan niinku hakkaa sitä ovea, että mä jossain vaiheessa sanon, että joo, ei se vaikka ketään, lähdetään pois. There's too much going on outside the walls. Joo, joo, joo. We'll be cool. Just need a place to ride out the herd, that's all. Alright. I'm gonna hold you to that. And I wouldn't recommend changing your mind. If you wanna hang on to all your teeth, that is. Mm. Now head on in. I got shit to do. No kiva. Well, welcome to Prescott. Okei. Kiva. Mä en tiedä niinku semmosia kaupunkeja, mutta näkee tommosia kaupunkeja missä vaan. It's a pretty cool place, actually. Wow. Built from an old airstrip, I guess. Damn, tää on cool paikka. The people on the other hand, they're not my favorite. Okei. Mitä nää tyypit voi vaan chillaa täällä? Pitäisikö mun... Hey, what's the problem? Olla huolissa. You have some sort of history here that I should know about? Not really. I know what people are capable of. Okay. Hey, Bobby. What's up? Mitähän on niillä menee niillä yllä? Niin. They're still out there. If you guys made it this long, I'm sure you know, you'll know what to do. Hopefully. Let's go this way. I gotta see a guy about some bullets. Ah, nice. Onks tää joku tämmönen asetyyppi sille? Joo, mä hoidan kaiken. Joo. Mutta eiköhän me jätetä tää jakso tähän mennä sitten jakso sinne kattoo niitä asejuttuja tai mitä nyt toi menee tekemään. Mut joo, ihan cool jakso, että kiva, että Clementine tässä pelissä. Mutta joo, jos tykkäsit niin tykätkää, tilatkaa kanava, saattaa lisäämään kossunnolla 7. Moro. Loppureijys.